Huomenta ja tervetuloa mukaan mun tiistaihin. Kello on tällä hetkellä 7 ja mä täällä just peittelen mun tummia silmänalusia, koska pitää viedä auto 7.45 huoltoon. Mä en tosiaan tiedä, että kenen idea oli varata tiistai aamulle kello 7.45 autohuolto, koska maanantaisin mun treenit loppuu 12:30 jälkeen illalla. Niin nyt vähän väsyttää. Mä nukuin ehkä joku alle 5 tuntia. Se autokorjaamo on siis ihan tuossa lähellä, niin mä vien auton sinne ja sitten mä kävelen kotiin. Ja mä teen vasta sen jälkeen aamupalaa, koska nyt mä en vaan niinku kykene. Mutta sentään ulkona on kiva sää, siellä paistaa aurinko, koska tässä on ollut muutama harmaampi päivä. Mä tykkään herätä täällä, koska on toi aikaero Suomeen, niin mun puhelin on aina täynnä kaiken maailman viestejä. Esim. Viime aamuina mä oon herännyt aina siihen, että yhden päiväkodin johtaja on laitellut mulle viestiä. Ja mulla on ensi viikolla luvassa mun eka virallinen työhaastattelu varhaiskasvatuksen opettajan pestiin. Niin mä oon siitä tosi innoissani ja samalla se vähän jännittää. Me tehdään se siis etänä Teamsissa. Niin saa nähdä mitä siitä tulee. Mutta mä nyt meikkaan loppuun ja sitten lähdetään viemään autoa huoltoon. Tällä kertaa mä tosiaan toivon, että ne korjaa oikein pian, koska viimeksi mä hain sen huollosta lauantaina ja siitä kuului se sama ääni, minkä takia mä menin sinne ja mun pitää siis maksaa molemmat huollot. Joten mua nyt vähän pelottaa, kun mä tänään myöhemmin hain sen auton sieltä huollosta, että se pitäisi edelleen sitä samaa ääntä. Mutta nyt sormet ja varpaat ristiin, että ne saa sen kuntoon ja sit mä saan myytyä sen auton. Mä oon ruvennut katsoa aamusi huomenta Suomeen, niin tulee ihanan kotosa fiilis, ihan kuin Suomessa, koska Suomen kotona aina pyörii taustalla, niin aika kiva. Kello tulee nyt 7:30, niin mä laitan takin päälle ja lähdetään viemään autohuoltoon. Ja sitten kun mä pääsen sieltä kotiin, niin tehdään jotain aamupalaa ja starttaillaan päivä kunnolla. Ulkona on 6 astetta lämmintä, niin mä laitan päälle tämän takin, minkä mä tilasin joskus viime syksynä. Tää on tällaista ihanaa pörröstä. Ja sit mä laitan siihen päälle vielä toppaliivi, koska täällä on aina semmonen pieni tuuli kuitenkin, niin ettei sitten jäädy. Mut on niin keväinen fiilis, niin pakko laittaa tällainen keväinen outfitti. Mutta nyt mennään moikkaamaan autokorjaajia. Mä pääsin nyt määränpäähän, joten nyt mä menen tonne sisälle antamaan mun avaimen niille ja sitten kävelen tästä kotiin aamupalalle. Toi aurinko on niin kirkas. Nyt on auto viety huoltoon ja siellä oli sen paikan pomo. Viime viikolla, kun mä kävin varaamassa sen ekan ajan, niin toi sama tyyppi oli siellä. Nyt se pomo oli tällä, että I think I remember you. Niin mä en tajun, mitä on mahdollista, että noi kaikki autohuoltotyypit muistaa mut. Ehkä mä ja mun auto ollaan sit niin mieleenpainuvia, koska ne kaikki aina sanoo mulle, että joo, mä kyllä muistan sut. Mä oon ihan just kotona ja mennään tekemään aamupalaa. Ja täällä on aivan ihana sää, aurinko paistaa ja ei oo kylmä, niin aika kiva. Nyt mun pitäisi päättää, mitä mä syön aamupalaksi ja mä en siis yhtään tiedä. Hirveä väsymys. Mä nyt aion kyllä chillata siihen asti, että ne soittaa, että mun auto on valmis. Ja sit mä menen käymään Walmartissa ja sitten ehkä ruokakaupassa, jos mä en löydä sieltä kaikkea. Viimeksi kun mä kävin kaupassa, mä ostin testiin tällaisia kookospohjaisia jogurtteja. Ja siis nää on ihan superhyviä. Ja tää purkki on niin söpö, mä en kestä. Nyt mä voin herätä tähän päivään, kun mulla on kahvia täällä. Siis mua aivastuttaa joka... siis joka päivä siitä lähtien, kun mä oon tullut tänne Suomesta, niin mä oon vaan aivastellut. Niin joko täällä on alkanut allergiat tai sit mun kämpässä on jotain vikana. Tältä näyttää mun valmis aamupala.
Ja nyt mä alan kattoo Lostia Disney Plusasta. Kello on nyt 12:30. Mä lähdin hakemaan autoa, koska ne soitti, että se on valmis. Joten mä oon ihan just siellä ja päästään motorille testaamaan, että toimiiko se tällä kertaa. Sitten mennään kauppojen kautta kotiin. Auto on haettu takaisin ja mä oon ihan just kotona. Ja siis nyt tää toimii normaalisti, eli ne korjas sen oikein pian ja mä oon niin iloinen. Mä kävin nyt Walmartissa ostamassa pari juttua, mut se nyt vähän eskaloitu. Meidän parkkihallissa on tollaset kyltit, että saa ajaa vaan 5 km/h, mut kuka pystyy ajaa niin hiljaa? Siis en ainakaan minä. Mä pääsin nyt kotiin ruokakaupasta, niin esittelen teille nyt Walmartin ostokset ja nämä maksoi $80. Tää oli nyt enemmän tämmönen varastojen täydennys, koska mä en käy Walmartissa niin usein. Niin mä esim. Ostin 4 pakettia tortilloja, ja ne riittää nyt tyyliin mun loppuajaksi täällä. Mun on alkanut tekemään mieli myös nuudelia, niin mä ostin 3 pakettia nuudelia. Sitten täällä myydään Walmartissa Celsiusta, niin ostin sitten sitä. Ja sitten ostin banaania. Huomenna on taas meal preppauksen aika, niin ostin nää sitä varten. Ja testiin taas uudenlaista jogurttia, niin ei kyllästy. Sitten vähän perunoita. Punasipuli on ihan mun lempparia, siis rakastan sipulia. Niin sitä iso pussi. Ja sitten avokaadoja. Ja mun ei tehnyt mieli mitään vaaleita leipää, mä oon syönyt nyt ruisleipää tosi paljon, niin mä ostin sitten beikeleitä, koska täällä beikelit on tosi hyviä. Sitten vielä yksi kuivashampoo, ja tää on aivan ylihintasta. Yksi tällainen maksoi joku $10 plus verot. Tässä oli mun kaikki ostokset, ja nyt mä laitan nää paikoilleen, ja sitten rupean syömään lounasta. Kello on nyt vähän yli 1, niin mä syön nyt lounasta. Mulla on täällä viimeinen annos perunamussia ja lihapullia. Ja tässä samalla mä ajattelin vähän katsoa koneelta juttuja. Seuraat pari tuntia mä nyt teen koneella hommia ja sitten vähän lepäilen. Ja sitten katsotaan mitä touhuun seuraavaksi. Mä laitoin mun polvea vähän kylmään, nimittäin parina viime viikkona mä oon kaatunut treeneissä saman polven päälle. Niin se ei oo kauhean hyvinvoiva tällä hetkellä. Tosiaan mun polvi on ihan niin kuin turvoksissa, siellä on nestettä ja kaikkea. Niin mä nyt pidän siinä vähän kylmää, jos se auttaisi siihen turvotukseen. Nimittäin eilen siihen sattui vähän sen treeneissä. Niin täytyy toivoa, että se lähtee tosta nyt tokenemaan. Täytyy yrittää pysyä pystyssä treeneissä, niin ei tulisi polviongelmia. Ehdin jo vaihtaa housutkin tässä välissä, koska mä laitan kaikki treenivaatteet pesuun. Treenivaatteet on mennyt nyt pesuun ja kello on 20:05. Okei, mä ajattelin tehdä välipalaksi nuudelia, koska mulla on hirveä himo nuudeliin. Mä ostin nyt tän merkin kananuudelia testiin, niin testataan tätä. Eihän tää siis täytä tai mitään, mutta jos haluaa syödä jotain, niin syökää nuudelia. Mä oon aina vaan syönyt sitä maman nuudelia, niin mä en tiedä yhtään, että minkälaista tää on. Mun gourmet-välipala on valmis ja tässä samalla mä katon Huvilaa ja Huussia, koska ruutu ei siis toimi Kanadassa, mutta jotkut tietyt ohjelmat sieltä näkyy. Jos mä jotain vihaan, niin se on tää pyyhkiteline siis. Tää on kunnon palaveli. Kello tulee 6:30, niin mä ajattelin tähän nyt pizzataikinan kohoamaan. Mä oon nyt Kanada-aikana opetellut tekemään pizzataikinan itse, niin se on niin paljon kätevämpi kuin että sä ostasit valmista pizzaa tai että sä ostasit valmiin taikinan. Mä oon yleensä laittanut about tän verran ainesosia. Laitetaan ekana vesi lämpimään tänne mikroon.
Ja mä teen tän siis kuivahiivaan. Ja mä oon viime aikoina käyttänyt tällaisia pizzajauhoja. Siis mä teen aina mun pizzan samoilla täytteillä. Mä en tajuu, miten mä en kyllästy niihin. Mut mä laitan sinne kinkkua, pepperonia, punasipulia ja sitten juustoraastetta. Ja siitä tulee siis vaan niin hyvää. Sitten silloin kauttaa taikina kohoon, niin mä opiskelen vähän noita tuleviin töihin liittyviä juttuja. Ja sitten loppuillan katon vaan jotain sarjaa ja rentoudun. Taikina ärsyttävin vaihe on tää, kun pitää käsi laittaa tän. Just ja just riitti mun pizzajauhot vielä tähän. Mä jatkossa käytän sit vaan normijauhoja. Tässä seuraavien viikkojen aikana mä yritän syödä kaappeja tyhjäksi, niin ei tarvitsis sitten heittää mitään pois tai antaa kavereille, kun lähen. Taikina on nyt valmis, niin mä laitan sen mikroon kohomaan noin 45 minuutiksi. Nyt kurkataan, onko tää taikina kohonnut yhtään. Se on ollut täällä joku 40 minuuttia. Nice. Täällä ei ole mitään hyviä kinkkusuikaleita, niin mä käytän ihan tällaista siivutettua kinkkua. Nyt mä annan tän hetken tässä tekeytyä. Pizzan leikkaaminen on kans yksi työmaa. Mulla ei ole täällä pizzaleikkuria, niin peitsellä mennään. Ja mä oon nähnyt, että jotkut leikkaa saksilla, mutta en mä nyt niin laiskaa. Nyt mä nautiskelen täällä iltapalaa, joka on samalla Lostia. Ja tänään mä menen kyllä ajoissa nukkumaan, koska viime yönä jäi unet niin vähälle. Mutta nyt maistetaan tätä. Niin hyvää. Siis suosittelen teitä kaikkia tekemään itse pizzaa. Ihan super hyvää.